tummat silmät, ruskea tukka, niitä koskaan hylkäisi en. No, mut nyt kävi näin. Mä jouduin miessairaalaan, koska ne sai tietää, että mä tapoin mun vaimon. No, tää on aika tylsää. Mitä nyt muutama seksikäs hoittu, mutta ei nekään paljon piristä. Mut tuolta yksikin tulee. No hei, mun ketti käy. Joo. Mulla onkin aika monen hikka. Saisiko vettä? Mutta säälit tehdä näin. On hyvän näköistä. Meidän pitäisi tänään mennä tuonne kuntoiluun. Kuntoiluun? Mä en halua mistään. Nyt kävi. Nyt mä tarvitsen sitä kännykkää. Onko sitä? Olihan mulla kyllä itselläni. Nyt siitä varmaan saada. Hei Pate! Nyt mä tarvin apua. Mä oon edes fucking mielisaira. Nyt mä tarvin apua Pate hei! Siis tää on kun Yrjölän museon mielisairaala, en tiedä. Tunne tänne kumminkin. Mä tarvin apua. Jes, moi. Pate tulee.